Hello! Tervetuloa Trail Huntersin Tube-kanavalle. Kristiina. Mami. Terve. Terve. Ja tervut Saariselältä, missä me ei kyllä itse asiassa olla nyt. Terveisiä Puuppulasta. Yes. Keski-Suomesta, Jyväskylästä. Aika kaukana nyt ollaan Saariselältä. Ajettu, niin kuin ehkä kasvoista näkyy, niin 12 tuntia Saariselältä tiputeltu tänne Puuppulaan sen takia, että huomenna on Cross Country SM-osakaskapat Jämsässä ja me ollaan tällä hetkellä Mamin tallissa. Ja täällä on, no, me on niin kuin vähemmän huolettu näitä pyöriä, että Mamin mies Olli on enemmänkin huoltanut ja laittanut meidän pyörät kuntoon. Niin, maailman paras mies. Keski-Suomen laitos. Mut joo, kyllä me käytiin Saariselälläkin pyörimässä. Ihan. Mikä fiilis? Ihan mahtavaa edelleenkin. Ihan siis oottanut koko päivät, milloin lähdetään, että on niinku kissa kuumaa puuroa kiertänyt ja vihdoin, ihanaa. Mitä sä odotat? No, meillä on kivaa, mahtavaa ajaa, mahtavia maisemia. En mä oikein tiedä mitä mä ootan, kun mä en koskaan ajanut Lapissa. Mitä sä et odota? Mitä mä en odota? Kaatumisia. Tai no ei se haita, jos kaatuu, kunhan satuu. Ekan kerran, kun me lähdettiin ajaa, ja me ajettiin siinä sen Kaunispään kylkeen. Me ei menty ekana päivänä vielä tunturiin, mutta sä näet siellä tuntureita. Ja me ajetaan niitä kylkiä pitkin, vaikka huipulle mennään. Niin mikä sun fiilis oli? Siis semmonen odottavan jännittynyt, ja kun todellakin mä oon aika lappihullu muutenkin, niin sit se on vaan se Lappi, että niinku kotonaan, ja sitten vielä enduropyörän kanssa, joka on niinku mun mielestä mun elementti, vaikka se on vähän semmoista köröttelyä välillä silti. Tuolla Lapissa on tosi monipuoliset maastot, ja yksi, mitä mä vihasin siellä ennen todella paljon, oli kosteet ja suot. Ja nyt kun tulee semmoinen kosteikko, niin on jännä, kun on kääntynyt silleen, että hei, jäs siisti, että nyt pääsee tappia pikkuhiljaa lukemaan. En sano, että vielä äärimmäisen hyvin, mutta niin kuin pikkuhiljaa. Niin se 3 yötä, mitkä ajoin siellä Saariselällä, niin tuntuu, että oppinut ihan valtavasti. Joo, mulle kävi itse tänä vuonna sama. Tiedätkö mitä? Mä opin tässä, tai ekan kerran eilen, silloin kun on joki, niin pomppauttaa. Niin kuin tarkoituksenmukaisesti. Kerran kun aukaisee lopussa sulkee, niin se on siinä. Siis ihan älyttömän hyvin sä veijät ne. Ja se oli just niin huippu, että Taru veti eellä oppaana, sit sä Tarun perässä ja sit mä sun perässä. Ja mä perhana en anna niinku periksi. Lujaa kosteikot läpi, lujaa kivikot läpi. Se pyörähän menee niin paljon kevyemmin. Ja virheet ja kaikki niinku antaa tavallaan anteeksi, koska se niinku menee vaan siitä. Joo, se ensimmäinen joen ylitys. Niinku Taru sanoi, että siinä on sitä virtausta sinne niinku alaspäin. Että ajaa niinku tota vastapenkkaa ja vähän niinku tonne niinku ohi tavallaan, koska se virta painaa. Niin rupes tulee sen, että ai tää on niin hirveä. Ja ehkä lähti vähän liian varovaisesti, ei ollut vauhtia. Mä ajattelin, tässäks tää oli, että nyt kone hörppäs vettä ja... Mutta ei niinku sä et varsinaisesti lipannu. Ja sitten kun sä polkasit sitä... Tää! Mut ensin oli semmonen tunne, että tässäks tää nyt sitten oli, että no voi nenä. Ja masenti. Mut mikä oli ihan niin, Tammisen Eeva oli toisena oppaana siinä ryhmässä. Niin Eeva sit myötätunnosta kaatui muutaman kerran, että mulle tulis parempi mieli. Niin, mä toisin veteli klups, sit se pyörä kiinni ja häiritsee kaatui. Kastuitko? Sä kaatut silleen kivasti, nyt ei näin edetä. Joo, mulla on veen pitävä saappas. Ja siis pysyy siellä sisällä, ei muuten tuu ulos. Ihan älyttömän hyvä. Nää, mitkä nää toi sidit? Joo, koska siis se jokien ylitys tai tuommoisen kosteiden, niin ei se nyt mikään easy juttu ole. Ja sitten jos kytkinkäsi on vähänkin liian herkässä, niin kuin siinä vaiheessa, kun pitää antaa hanaa, tiedän kyllä todellakin, miltä se tuntuu. Mähän on siis upottanut täällä 2 kertaa pyörän, siis ihan kokonaan. Yhdellä kerralla niin stongaa myöten seisoo tehtävästi joessa. Pidettiin tosi hyvin huolta siitä, että tankattiin ylipäätään kaikkia ajopäiviä aina. Varsinkin se on tosi tärkeää, niin että pitää siitä energiatasosta huolta. Ei, sitten mullakin vähän flunssaa nyt, niin en mä malttanut olla ajaa. Ja tuolla, että jos se hyytyy sen takia, että ei ole syönyt tai jotain tuolta, niin voi, että sä lähdet tonne asti ja sitten lähdet sinne hyytyä. Niin. Vähän. Mutta niin, me syötiin nakit ja makkarat nuotiolla ja me lähdettiin takaspäin. Eli me tiedettiin, kun me lähdettiin takaspäin sitä reittiä, että ne samat joenylitykset on siellä vastassa. Mikä sun fiilis oli, kun sä tiesit? No ei, sitten se oli vaan, että nyt mä selätän ne. Joo. Ne ei mulle ryttyyle enää. Joo. Nyt mä tiedän, mitä mä ootan, niin kuin tavallaan, mitä tulee vastaan. Joo. Mm-hmm.
Mun yksi suosikkipätkistä on kaksi lauttasella semmonen. Siinä on vähän pitkospuita ja pikkujokea ja vähän spooria. Ja mä en niin nautin, tietkö, kun tietää, että joku tommonen pätkä tulee. Ja just niiden linjojen alusia, tietkö, kun ajetaan, siinä jotain spooria läpäkkiä. Siellä on kaksi lauttasella esimerkiksi. Ja sitten se sun suosikki. Palopää ylös ja alas, aivan mahtava. Mä en varmaan koskaan ajanut niluja ylös ja alas. Se on ihan käsittämätöntä, miten se pyörä tosiaan, se niinku lentää. Se kivi on tosi erilaista kuin Etelä-Suomessa. Se on ehkä terävämpää. Kyllä. Ja tota, ei se noista niinku videoista näe, kun ajaa, mutta siis se on helposti semmoista niinku maitotölkin kokoista kiveä niinku paljon. Mutta kuitenkin, kun, sitä on, niinku, kun se on kelkkareitin pohjaa paljon, niin se on semmoista tasasta. Meillä vika-aitona kävi vielä niin, että aurinko paistaa sieltä. Sä näet ne tunturit, sä näet Venäjän puolelle sieltä. Sitten siellä leijailee semmosia niinku pilviä tai jotain kosteutta siellä tuntureiden välissä. Ja siis ihan maaginen. Se on niin käsi. Ja sä tajut siinä hetkessä, että vitsi mä arvostan tätä hetkeä. Kyllä. Mulla oli nyt viides kerta tuolla Saariselällä ja mulle niin kuin nyt vasta oikeastaan valkeni yksi semmoinen aika hauska juttu, että tota, asiakkaille niin annetaan myös se oma sirkusmahdollisuus, ettei välttämättä aina heti kättelyssä kerrota, että mistä kannattaa lähteä vetämään. Ihan yköisellä senkin soin, se on itse asiassa tosi haastavaa. Se oli kyllä takoisella. Katsotaan nyt, miten se vedetään. Yksi nice enduro, siis sehän käy kaikille. Se käy kisapuskeille ihan kovimmillekin. Se käy, ei nyt ehkä ihan aloitteille, mutta melkein. Koska siellä voi ne ryhmät sitten sen mukaan laittaa. Tai niin ihan kesäloman reissuna ihan makeet, vaikka muutama vaikka luppopäiväkin välissä ja sitten taas jatkaa. Koska se ei tarkoita sitä, että täytyy ajaa ne 6 yötä tai 1 yö tai 2 yötä, vaan voi itse jakaa miten haluat. Ajaa yön tai 2, pitää luppopäivän käy jossain, niin katselee nähtävyyksiä. Kuten esimerkiksi huuhtoo kultaa. No niin, meistä tuli miljonääri. Kiitos Lappi, kiitos hyvä kiitos. Seura. Kiitos hyvä kiitos, seura. Kiitos Motojysky ja kaikki, jotka siellä oli taas. Hei, hyvälle safarille. Jyski, jyski.